Tervetuloa Heikki ja Pasin peliliiteriin. Mä oon Pasi. Mä oon Heikki. Ja me ollaan, mä oon pelin paikasta ja tuolta Helsingin kaupunginkirjastolta ja Pasi on Verkestä sitten taas. Joo, ja Verke on siis aivan digitaalisen nuorisotyön osaamiskeskus. Joo. Tätä nykyään. Mä rupesin oikein, rupetaan oikein miettimään. Joo. Joo. Mutta se nimi on silti Verke vielä. Joo, kyllä. Oh, joo. Ja, mutta ollaan tiputtu se verkko pois. Joo, ja nyt me on tehdään näitä peliliiterin videoita. Näitä tulee sinne kymmenkunta. Pauttiralla. Ja nämä on sitä varten, että näissä kerrotaan ihan kaikille niin kuin perustietoa pelaamisesta ja siihen liittyvistä asioista. Et vaikka välillä tuntuisikin, että olisi kädet niin kuin näin, niin me pyritään jeesiin näissä videoissa sitten sitä kautta, että vaikka se pelaaminen tai digipelaaminen tuntuisi oudolta, niin että siihen olisi mahdollisimman helppo lähteä tutustumaan ja lähteä sitten koittaa sitä vaikka omassa työssä tai sitten ihan vaan vapaa-ajalla. Ja videoiden idea on se, että pelaaminen on ihan kaikille hyvä harrastus. Me myös tässä ehkä vähän käsitellään sellaista, että miten sä pääset, voit aloittaa pelaamisharrastuksen, jos sä et ole ikinä ennen pelannut, tai mistä kannattaa lähteä liikkeelle. Ja nyt näissä peliliiterivideoissa käsitellään nimenomaan digipelaamista. Että nyt ei ole pöytäpelien maailmaan, ei näissä uppouduta. Eikä korttipeliä. Joo, ei. Me pyritään jokaisen videoon sitten lisäämään, laittamaan jonkunnäköiset vinkit tai tämmöisiä tärppejä siitä aiheesta, mitä tietyssä videossa tai jokaisessa videossa aina käsitellään eri aihetta, niin siihen aiheeseen liittyviä sitten digipelivinkkejä, et mitkä meidän mielestä on semmoisia, mitkä tuo sitä käsiteltyä aihetta hyvin. Millä voi treenaa sitten, joo. Yes, ja no, koska mekin tässä ollaan yhteistyöprojektissa tekemässä näitä videoita, niin samalla me koitetaan vähän heittää haastetta ja rohkaista muitakin, että tehkää yhteistyötä nuorisotoimen ja kirjaston kanssa ja muidenkin tahojen, varsinkin kunnallisten tahojen kanssa, että yhteistyö on aina, niin kuin, aina parempi asia. Kyllä. Kuin yksin koittaa pakertaa. Kyllä, iso peukku yhteistyö. Iso peukku. ja siinäpä se. Joo. Että ei. No niin, hei hei! Okay,